Hän saa ruohon kasvamaan karjalle ja yrttiä ihmisen tarpeeksi, jotta hän voisi tuottaa ruokaa maasta. Ja viiniä, joka ilhaduuttaa ihmisen sydämen, ja öljyä, joka saa hänen kasvonsa loistamaan, ja leipää, joka vahvistaa ihmisen sydäntä. Herran puuttuvat täynnä mahlaa, Libanonin setripuut, jotka hän on istuttanut. Missä linnut tekevät pesänsä, haikaralle kuuset ovat hänen kotinsa. Korkeat kukkulat ovat villivuohien turvapaikka ja kivet kanineille. Hän asetti kuun aikoja varten, aurinko tietää laskevansa. Sinä teet pimeyden ja on yö, jossa kaikki metsän pedot hiipivät esiin. Nuoret leijonat karjuvat saaliinsa perässä ja etsivät ruokaansa Jumalalta. Aurinko nousee. He kokoontuvat yhteen ja makaavat luolissaan. Ihminen lähtee työhönsä ja työskentelyynsä iltaan asti. Kaikki on selvää, kaikki on anti-evoluutiota. Raamattu antaa hyväksyntää seuraaville asioille. Tuo lintujen ja nisäkkäiden janon sammuttaminen jakeessa 11.12. Kaikenlaisten hedelmien, terveellisten hedelmien tuotanto jäi 13. Monenlaiset ruuat, jotka kasvavat, juurekset, mausteet, vihannekset. Jakeessa 14 ja jakeessa 19, miten aika on asetettu päivittäin, viikoittain, kuukausittain, vuosittain, yö ja päivä jäi 20. Ja kaikenlaisten puiden kasvaminen myös jakessa 16. Mitä kaikkea täällä sitten maan päällä kasvaakin. Eläimet tietävät, mistä niiden ravinto tulee. Ne ovat ihmislasten sydämet ja helvetti ja tuho, sanalaskut luku 15 ja 11 jotka eivät koskaan saa kylläänsä. Maa saa kylläänsä, ja 13, vaikkakin tämä täysi kylläntyminen ei ole täydellistä ennen kuin roomalaiset luku 8 ja 19, Jesaja luku 11, jakeet 1-11. Nuo Stefanuksen ja Mooseksen kasvot kirjaimellisesti loistivat, jakeessa 15. Kun pyhän hengen öljy, katso Johannes 3, 34, hebrealaiset 1 ja 19, Toinen Mooses 34, 29 ja apostolien työt 6 ja 15. Omistautuneesti puhuen, tuo viini jäi 15 kuvaa Kristuksen verta, katso Johannes luku 2 jakeet 3 4, 5 Moses 32.14. Tämä on se, joka korjaa sydämen. Tuo lainausmerkeissä öljy on mitä ilmeisemmin esikuva pyhästä hengestä ja tuo leipä on erittäin helppo paikantaa. Jos katsot vaikka Luukas 4.4 neljä luku, ja 4, 55. Jakeet 2, 10-11 ja saarnaaja luku 11, jakeet 1-6. Jakeet 16, 17-18 ovat yksinkertaisesti tämmöisiä tosiasioiden lausumia. Mutta sitten monet raamatut, kuten myös suomalaiset raamatut, monilla alkaa hihna luistamaan, mitä tuossa aikaisemmin mainittu, sanalaskut 15-11 jossa mainitaan helvetti ja tuho, niin siellä on monenlaista tuonelaa ja manalaa aletaan sitten syytämään sinne Jumalan kansan raamatussa, raamattokansalle. Ja 92 raamattuja, kolmonen ja mitä sitten muita liekin, niin siinä sitten alkaa jo tosiaan jälleen tuonelat ja manalat siellä pyörimään helvetin sijasta. Sitten jakeessa 18 on tuo, mikä joissain raamatussa suomalaisissa on laitettu tamaniksi. Tamani, joka tarkoittaa tuollaista kallio on laitettu sitten tuohon kohtaan ja vähän mitä minnekin. Mutta vanhat bibliat ovat hyvin pitäytyneet tuossa, niin kuin kuningas sanassa, kounis, niin sitten kanineissa mikä on aivan oikea kohta tuohon, tuohon, jälleen, mutta näissäkin voidaan nähdä, kuinka on lähdetty sitten erilaisten selitysten ja virtojen mukana, ja se näkyy sitten näissä raamatuissakin aina, miten sattuu, mutta voit hyvällä omalla tunnolla Jumalan ja sanojensa edessä muuttaa nuo jakeet oikeaksi, ja 18 tamaanin kaniniksi muun muassa tuo sanalaskut 15.11. Helvetti ja tuho, jossa lukee helvetti ja kadotus. Ei ehkä niin hirveän väärin. Niin sitten pois sieltä tuoneloista ja manaloista. Jakeessa 19. Aurinko tietää laskemisensa. Tuo aurinko niin kuin kaikki planeetat tietävät, tietävät toimintonsa. Salmisti käyttää auringon nousua ja auringon laskua samalla tavoin kuin niitä käytetään joka päivä sanomalehdissä ja mitä digitaalista mediaa ynnä muuta sitten onkin, jossa niistä kerrotaan. Se menee alas ihmisen katsantokannalta katsoen ja se tietää, milloin mennä alas. Jeesus on kirkas ja aamutähti ilmestys 22.16. Ja päivän koitto korkeudesta, Luukas, ensimmäinen luku jae 78. Niinpä hän tietää hänen alasmenemisensä. Efesolaiset luku 4 ja 9, apostolien teot luku 2 ja 27, ja hänen nousemisensa, Efesolaiset luku 4 ja 9. Jumala tekee pimeyden ja 20 antamalla maapallon pyöriä sopivalla nopeudella. Leijona on otettu tässä mukaan kuvioon, koska hän on, häntä sanotaan eläinkunnan kuninkaaksi ja myös leijona kuvaa myös sekä Jeesusta Kristusta ilmestyskirja luku 5 ja 5 ja perkelettä 1 Pietari luku 5 ja 8. Kumpi on sinun elämäsi leijona, niin sanotusti? Onko se Herra Jeesus Kristus vai Isä Perkele? Vastaus ja pelastus tähän asiaan tulee niin sanotusti ylhäältä. Usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Aamen.